Ja näin tästä myöskin peli kanssa kohti keskialuetta lähtee Jürgens. Ja siitä on tulossa ottelun ensimmäinen rangaistus. Vielä tulee Tyrväisen laukaus. Ja kiekko pelattavissa. Tätä maalia ei hyväksytä. Nimittäin peli oli vihelletty jo poikki. Ja jälleen siinä on Tyrväinen ja Rekonen sitten. Tuomariston kintereellä, joten kyllä tässä nyt ainakin sellainen sytyttävä alku ottelulle saadaan.